Tämä on johdatus tietotekniikkaan. Tervetuloa. Olemme nyt viimein saapumassa symbolisen esitysmuodon algoritmien ja ohjelmoinnin jälkeen kierroksemme viimeiselle etapille, eli laitteistoon. Se yhdistää meidät takaisin todelliseen maailmaan, sillä tietokoneen laitteistot perustuvat fysikaalisiin ilmiöihin, Oikeastaan näiden videoluentojen alussa käsiteltiin jo tätä aihetta, kun tarkastelimme laskentalaitteistojen historiaa ja kehitystä helmitaulusta digitaalisiin tietokoneisiin. Saatamme joskus ottaa tietokoneet itsestään itsestäänselvyyksinä, mutta on hyvä pysähtyä ja miettiä, miten tämä kaikki oikein toimii. Miten transistoreilla toteutetuista loogisista porteista päästään ohjelmistoihin? Kun sitä pysähtyy ajattelemaan, niin vaikuttaa oikeastaan aika ihmeltä, että kaikki toimii niin hyvin kuin se toimii. Vaikka toisinaan asiat menevät rikki, ohjelmat kaatuvat ja yhteydet jumittuvat, on silti kummallista, kuinka kaikki toimii edes näin luotettavasti. Tietokoneen toimintaa ei aina kannata yrittää ymmärtää kokonaisuutena, aivan kuin organisen elämänmuodonkaan toimintaa ei aina kannata yrittää ymmärtää kokonaisuutena. Tietenkin holistiselle näkökulmalle on paikkansa, kuten myöhemmin tullaan näkemään. Sen sijaan ajatellaanpa tietokonetta hierarkisena kerroksina, jotka rakentuvat aina alla olevan yksinkertaisemman kerroksen päälle. Lähdetään liikkeelle kaikkein ylimmältä tasolta, jossa käyttäjät toimivat. Tavallisten käyttäjien toiminta kohdistuu ajettaviin ohjelmiin, kuten selaimeen, tekstinkäsittelijän, taulukkolaskentaan tai vaikka papeliin. Käyttäjä käynnistää ohjelman ja toimii sen jälkeen sen sisällä. Jos tarkastellaan näitä ajettavia ohjelmia, ne on yleensä toteutettu jollakin korkean tason ohjelmointikielellä, kuten C, Java tai Python, tai nykyään yhä useammin niiden yhdistelmällä, jossa eri osat on toteutettu siihen parhaiten sovivalla kielellä tai kehitystyökalulla. Aiemmilla videoluennoilla käsitelty ohjelmointi ja ohjelmistotuotanto keskittyvät pääasiassa tälle tasolle. Kun siirrytään tason verran alemmas, tullaan assemblykielen tasolle. Nyt korkeankielen kielen ohjelmointikielellä laadittu ohjelmisto on käännetty assemblykielelle. Tämäkin on tuttu aiemmista videoluennoista, sillä ohjelma täytyy saattaa tietokoneen ymmärtämään muontoon kääntäjän avulla. Seuraavaksi assemblykieli tulkitaan varsinaiseksi konekieleksi, jota tietokone voi suorittaa tällä tasolla toimii niin sanottu järjestelmäohjelmisto, kuten käyttöjärjestelmä ja erilaiset matalan tason koodikirjastot, jotka tarjoavat palveluita, kuten pääsyn tiedostojärjestelmään tai verkkokommunikaatioon. Nyt sukelletaan jo laitteiston sisälle, kun konekieliohjelmalle tehdään osittainen tulkinta. Laitteisto saattaa koostua eri osista ja toiminta täytyy jakaa niiden välille tulkitsemalla konekielinen ohjelma käskykanta-arkkitehtuurin mukaisesti. Yksi konekkieli käsky huolimatta sen näennäisestä yksinkertaisuudesta saattaa vaatia monimutkaisia toimintoja suorittimen sisällä. Toisin sanoen, vaikka konekieli on ulospäin yksinkertaisin kieli kontrolloida tietokonetta, laitteiston sisällä on usein vielä yksi sisäinen kieli, mikrokoodi. Lopulta olemme transistoreiden tasolla ja pääsemme laitteistossa tapahtuvaan suoritukseen. Tällä tasolla digitaalinen logiikka eli laitteiston fyysinen toteutus hoitaa asiat. Tässä kuvassa jokainen taso on aina abstraktio sen alapuolella olevasta tasosta. Jokaisella tasolla suoritetaan aina omaa ohjelmaa ja kutsutaan alempia tasoja suorittamaan tarvittavia tehtäviä. Kaikista alintaso pohjimmiltaan suorittaa kaiken työn, mutta pelkästään sitä tarkkailemalla voi olla vaikea lähteä ymmärtämään, miksi asiat tapahtuvat niin kuin ne tapahtuvat ja miten niistä syntyy havaittu vaikutus. Tietokonelaitteiston toiminnan ymmärtämiseksi on hyvä katsoa toista luokittelua, jossa tarkastellaan, mistä osista se koostuu. Laitteisto oli hardware, on siis se fyysinen koneisto, joka pohjimmiltaan suorittaa laskentaa. Olemme jo aiemmin nähneet, kuinka se voi pohjata erilaisiin ratkaisuihin, releisiin, elektroniputkiin, transistoreihin tai vaikkapa veteen tai paineilmaan. Meitä tietysti kiinnostaa ensisijaisesti transistoreihin, tai oikeammin niistä tehtyihin erityisiin mikropiireihin eli mikroprosessoreihin pohjautuvat ratkaisut. Mikroprosessori, eli suoritin digittää laitteiston ytimessä. Kuten kurssin alkupuolella mainittiin, mikroprosessori on jo itsellinen tietokone sinänsä. Se sisältää kaiken tarvittavan toiminnallisuuden, kuten tulemme myöhemmin näkemään. Suorittamista sinänsä ei ole paljon käytännön iloa ilman oheislaitteita. Ne voidaan jakaa kahteen ryhmään. Syötelaitteen kautta suoritin saa käsiteltäväksi dataa ulkopuolisesta maailmasta. Tämä data voi tulla ihmiskäyttäjältä, mutta yhtä hyvin se voi tulla joltakin anturilta tai vaikka toiselta tietokoneelta. Kyse on siis mekanismista, joka muuntaa ulkopuolisen maailman informaation tietokoneen käytettäväksi. Tuttuja esimerkkejä ovat näppäimistö, hiiri, skanneri, mikrofoni, kamera, kosketuslevy, peliohjain tai liikentunnistin. Ja uusia syötelaitteita syntyy teknologian kehittyessä ja uusien tarpeiden ilmetessä. Toinen ryhmä on tulostuslaitteet. Ne puolestaan saavat syötteeksi suorittimän käsittelemää dataa ja muuntavat sen mahdollisesti johonkin toiseen, konkreettiin ja fyysisessä maailmassa havaittamaan muotoon. Myös tulostuslaitteiden lista on melko yllätyksetön. Näyttö, tulostin, kovääninen ja erilaiset kontrolloitavat oheislaitteet. On myös olemassa laitteita, jotka ovat sekä syöttöä että tulostusta varten, kuten kosketusnäyttö. Kuvio vaikuttaa selvältä. Oheslaitteet, niin syöttö kuin tulostuslaitteet, ovat konkreetteja ja kiinnittyvät tähän maailmaan niiden kautta tapahtuu muunnos analogisesta digitaaliseen ja päinvastoin. Ne muuntavat reaalimaailman ilmiöitä, havaintoja ja tapahtumia symboliseksi esitykseksi, eli nolliksi ja ykkösiksi, ja vastaavasti symbolisen esityksen takaisin reaalimaailman ilmiöiksi, havainnoiksi tai tapahtumiksi. Esimerkiksi mikrofoni tallentaa ääntä, joka samplataan ja kvantisoidaan luvuiksi. Suoritin operoi näiden lukujen kanssa ja syöttää tulostataa eteenpäin. Ennen kuin kovääninen voi toistaa tämän datan, se muunnetaan sähkövirran vaihteluksi, joka muuttuu kovaäänisessä ilmanpaineen vaihteluksi. Ja me havaitsemme sen äänenä. Mutta suoritin ei voi tehdä tätä kaikkea aivan yksin, vaan siihen liittyy läheisesti tallennuslaitteet. Niitäkin voisi tavallaan pitää oheislaitteina, jotka toimivat sekä syöte- että tulostuslaitteina. Niillä on kuitenkin paljon kiinteämpi rooli suorittimen toiminnassa. Tämän lisäksi niiden toiminta ei liity suoraan fyysiseen maailmaan, vaan ne ovat suorittimen tapaan osa tietokonetta. Pidetään ne siis omana ryhmänään ja tarkastellaan niitä seuraavaksi yhdessä suorittimen kanssa.